Ciao ja tervetuloa uuden elokuvan pariin. Huomiopäin elokuva, ei enää video, niin kuin varmaan näette, tunni kestää. Tää on tosiaan yksi kooste vaan itse asiassa Filippiinien osuudesta meidän Aasian reissusta. Jos siellä on siis jengi, niin me oltiin 6 viikkoa reissusta syyskuusta lokakuun puoleen väliin ja sitten kierrettiin vähän Aasiaa ja chillailtiin. Tai no, tämän videon kun katsoin, niin joo, tässä on siis, mä en ole sensuroinut hirveästi mitään. Tässä on tosi paljon kiroilua, tässä on meidän ryyppyreissu, missä me sekoillaan kännivideoita. Tässä on ylipäätään sitä hengailua, maisemia, kaikkea. Joo, mä oon nähnyt itse tämän videon nytten jo kertaalleen. Ja mua nauratti hirveästi, mä hikoilin, mulla tuli kylmiä väreitä, mua jännittää hirveästi, miten te reagoitte. Mut sit mä rupesin miettimään, että tän piti olla meille loma, eikä mikään työreissu. Ja me kuvattiin just sitä, miten me nautittiin, miten me elettiin ja miten me pidettiin hauskaa. Mm. Et ei tää niinku pitäiskään olla mikään semmonen siveellinen YouTube. Joo, ei tää ole semmonen, ja mä tiedän näin, että ei aina kiinnostais kaikki. Tässä on 43 päivää oltu reissussa, 1800 videoa, vähän alle, no itse asiassa 260 gigaa kuvattu, niin tässä on puolet siitä. 250 gigaa on semmoista käyttökelvotonta, että voitte vaan kuvitella, tässä on vaan pieni osa. Mitä muuta ei ole jäänyt käteen kuin tää jäätävä skegge? Mä oon saanut vaihtua parran pois. Sitä on joku rakastaa tää video. Rusketuskin lähti niin saman tien kuin astui koneesta. Ei mitään, nauttikaa videosta, tästä se lähtee ja palataan seuraavaan. Osa 2, entä kun tulee ulos, mutta toivottavasti pian. Mahtavaa. Okay. Enjoy. Ohi. Vieläkin. Niin sun parta. Nyt ei sulla edes oo partaa. Katsotaan sit kun tää video. No ei siellä vähän tämmöset kekkiä. Hyvän näköinen sää, ei mitään. Vastaa mun parta kasvaa Ed Sheeranina. Ed Sheeran, semmonen ginger. 6 viikkoa, tsiikataan miltä näyttää sit. Saavuttu Bangkokiin, käytiin tossa vähän safkaa mäkkärissä. Masan mutsia vaan sanoi silleen, että muistas, että ei kanaa. Koita välttää, kana on semmonen, mitä kannattaa välttää etenkin, jos se on raakaa. Ensimmäinen juttu, mitä me tehtiin, kun tultiin täällä, me mentiin mäkkäriin vetää kanaa. Pelkkää kanaa molemmilla. Ja sitten oli toinen, mikä on semmonen, mikä pitäisi aina tietää, että vähän niinku jääpaloja kannata syödä. Molemmin limut täyjä ja rystetään siinä. Reunalla on kiva elää, varsinkin tälleen viime hetki ennen Big Brother-taloa astumista. Joo, mites noin sun lökärit? No kun me ei päästy vielä hotellihuoneeseen vielä, niin mä en päässyt vaihtaa. Oh. Mihin äijä tuli? No tää on... Sulla on valmiiks on tuo. Tän vuoden Big Brother-talossa on näköjään tämmönen vähän erilainen päiväkirjahuone. Tänne pääsee hierottamaan. Joo, no niin. Ja mennään vaan. Ottakaa huomioon, että me ollaan hieronnassa. Tai oltiin just. Ihan paska. Mairi. Hyvää ilmaa. Erittäin hyvää ilmaa. Iltaa. Ilmaa. Ilta. 4G-valo kuitu hoituu. Joo, todellakin tulee. Antaako siitä vaan kuin 80 megaa? Hyvännäköistä settiä. Siis tää näyttää sitä, mitä mä tein himas. Se on pikku katkarapu tippu. Siistin näköinen. En mä vittu uskalla kävellä täällä, mua pelottaa ihan saatanasti. Mua pelottaa tässä sisälläkin vähän niinku tää käveleminen, kun mä näen tonne. Kuinka niinku... Oo, kenen sisällä on? Oo, mä oon vittu kaikkien sisällä. Mitä ei ole tätä shotteja tähän aamuun? Eipä tiedä, tuohon tuotiin. Tiedätte tätä suomalaisen hyvin tyypillisen luonteenpiirteen, että aina jos shotteja tuodaan pöytä, mutta ei kukaan. Shotti? Kyllä kiitos. Noniin.
Mua oikeesti vähän jännittää. Se ei osunut. Okei, tää oli aika hyvä. Inkiväärisotti porkkanalla. Good for ice. Alan! Me tultiin just Pablo Escobarin kämpille. Kelatkaa, että tää koko hotelli on meille. Sä voit hyppää sen kajarin kaa. Sä voit hyppää sen kaa. Sitten nostaa ylös. Hyvä näköinen hiekkaranta meidän hotlailla. Täällä on vähän laskuvesi. Kato paljon tuolla on noita rapuja. Kaikki tuommoiset pikkuoranssit. Siis toi on ihan täynnä. Toi on kuin muurahaisia. Tässä on muuten liskojakin. En tiedä, onko se jotain poikasia. Noin toi on saatana. Niin on. Tuosta tänä uskalla pitkyy sitä merestä. Se on kylmää vettä. Saa vähän kylmää vettä, joo. Miten mä selviin? Sit sä vaan istut siinä. Joo. Noniin, nähdään. Moro. Moro. Oi, yks tommonen... Meksikolainen... Kurakka! Joo, täällä on nytte siis laskuvesi, eli tosi matalaa tää voida. Laskujurri kans. Jurri! Niin, tää on vähän skeidan näköinen tästä. Tai siis niinku näette. Tuolla on kiva snorklaa, mut sit tässä missä on tätä levää. Tai toi on tommoset pohjaa vaan, niin ei siinä oo silleen niin jees niinku näette. Mut tuolla on jees, ja sit me mennään kohta veneajelulle tänne vähän pidemmälle. Oh,
sinistä voidaan. Me tultiin tämmöselle Transpidille. Joo, kohta on hiukset ponnarille. Tiedätkö, ei liittynyt mitenkään. Masa just sanoi aika hyvin sen, että ei oo mitään haju missä päin maailmaa me ollaan. Tai siis silleen niinku, missä, mikä tää saari on? Mitä? Tää on ihan kiva tää saari. Täällä on oikeesti, kannattaa suosittelen kaikille käymään. Niin kuin meillä olisi se kylmä kalle, mikä on kaljaa täällä tuolla laivalla. Lähetään sinne takaisin, tää on ihan paska paikka. Tää saari olikin vähän niinku sit niinku tässä, että tavallaan ihan makeen näköinen joo, mut ei nyt niinku vaan jaksa. Veikkaan, että on ainut blondi täällä. Se voi ihan hyvin olla. Uskaltaisin veikata. Sä oot varmaan ainoa blondi täällä. Mä oon myös ainut, jolla on vittu iso muna. Joo. Miks mä pilaan noin sen videon? En mä tiedä. Tää saari on nähty nyt niinku 2 minuutissa, niin mennään sinne toiseen. Meillä on vielä 2 jäljellä. Katellaan millaisia paikkoja ne on. Mä vaikka snorklaan tonne veneen. Snorklaa ihan sikaa. Huhu. Vittu tää on siistiä. Ai sattuu joka paikkaa. Mua sattuu oikeesti siis. Siis tää mun kaula. Okei. Tänään täällä vähän palaneen tänään. Jou. Uutta swagää. Part 2500 miljoona. Tee lateksituppi. Mun iho on kireempi kuin mun esinahka tänne. Ei sulla oo esinahka. Vittu muuten, kohta mä unohdin. Voi perseen päin. Herättiin tos joku aika sitten ja vähän tsiikailtiin, että on kyllä vähän kireä iho ja vähän sattuu ja sit laitettiin paidat päälle, niin kyllä tässä vähän tällainen hellänä on. Ja mä oonhan näin palannut. No kun sä tuut yhtäkkiä Suomen syksystä. Suomen syksystä yhtäkkiä, tiedät sä tälleen jonnekin toiselle puolelle maapalloa päivän tasalle. Meet tonne päiväksi snorklaille ja ottaa vähän brunaa ilman mitään aurinkorasvaa. Se oli petollista, kun siis mäkin vaan chittaili ja hengaili ja nojaili siihen aitaan siinä veneellä. Mä ajattelin eteenpäin, niin sitten semmonen niinku viileä tuuli tai silleen, että sä niinku huomaa sitä aurinkon niinku kuumuutta ja valoa siinä. Se on petollista se. No, tänään jatkuu. Ihan ruskeena. Oh, thank you. You're welcome, sir. Ja tuuttekohan te sieltä edes ruskeana takas. Siis me ollaan oltu 2 päivää kattelemaan meidän järjelmää. Sä oot ollut 1 päivän aurinkossa. Toinen päivä meni reissa tässä. Nuudeli vähän. Täällä on 9 pinnissä. 80. Täskö me ottaa itselleen? Tässä on kaikki nää setit. Vittu muuten mahtuu aika hyvin. Tai siis silleen, kun tää näyttää, tää on tämmönen pieni koppera. Tähän näkee ne ikkunat. Joo, tosta näkee ihan hyvin.
se kuvaa sua. Niin, tai siis silleen, että heität sen. Hyppää ilmaa, niin korkealle kuin pystyt. Heität se mulle. Katsotaan, saa kiinni. Ja pystyn kuvaa sua, ääneksi on kokea. Okay. Ok. Pallo näin ilmassa, niin et heittää sitä palloa taas näin nopea takaisin. Mut, katsotaan sä hyppääpä ilmaa siinä. Hyppääpä niinku pommi ilmaa ja heitä samalla se mulle. Okei, mä kuulun taas, että sä tiput. Niin. Okei, no niin. Ei vittu, mä kuvasin itteeni. Mä kuvasin vaikka, mä se onnistunut, mä kuvasin itteeni vittu. Ei sit onnistunut vittu pelle. Kivan näköistä. Kivan näköinen pyörä. Ei me. Oho. Mistä tää saatana giljardi on pelattu? Varsinkin kun meillä on vittu Suomessakin auringonlaskuin, että tää täytyy tekee tästä käsittämättä upeena. Mä en sit tiedä, mutta mikä toi oranssi on, mikä toi on? Mikä toi on? Mikä toi on? Mikä toi on? Onks ihan paska se? Aina ihan yhtä iso järkytys kuin vaata. Ihan surkea se. Lähetään takaisin. Tää kameran linssi meni just huuruun tosta. Tänään mennään vähän heittää golfia tohon pihalle ja chippailee. Ja... Me vaan mennään heittää golfia. Joo. Morning. Good morning. Tiri tiri. Din di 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 di. Tänään on vikapäivä täällä tässä hotlassa. Tää on vähän kaiku ääni, kun mä oon tässä sillan ollut. Mä en jaksa. Jos mä menen tähän aurinkoon, niin tästä tulee sellainen polttava paahde. Niin sit mä oon nyt hengenut joku parikymmentä minuuttia tän sillan ollut. Tässä on vähän viileempi. Mutta tänään on siis vikapäivä tässä hotellissa. Huomenna lennetään sit Siargao. Sieltä buukattiin yksi aika tosi makea hotelli. Näette sitten videon vähän minkälainen se on. Ollaan siellä pari yötä ja sitten jatketaan toiseen hotelliin. Mä olin tossa vittu solmu. Mitä vittu? Ei vittu oikeesti. Mä oon sattu lopeta, et sä kuvaat tätä. Mä oon vittu paljon. Mä oon vittu meri hädässä! Noniin. Semmonen rentoutumisloma. Oikeesti mä pääsen vittuun. Mitä vittua? Odotas nyt. Mutta mä en saa sitä koskaan. Mä en saa sitä vittua soitettua tosta. Totta kai saat. No, kun mä yritän tästä kääntää tämän näin. Äijä on käynyt jonkun sirkuskoulu ja ei saa yhtä vittu pelastusrengasta jalkojen välistä. Nyt mä sain. Oo. Nyt mä polvilla. Nyt sä polvilla. Ei vittu. Haluat sä kalaruokintaa? Musta tuntuu, että nää vihaa meitä. Tää henkilökunta, koska ne ehdottaa meille ihan sikana kaikkea ja me ei olla mihinkään lähdetty. Me ollaan lähdetty aika moneen juttuun. No eihän me olla lähdetty kuin siihen venereissuun. Me itse pyydettiin se venereissuun. No niin. Tietysti mistä tietää, että on tylsää? No pyyhki ikkunat, mitkä on pyyhitty eilen. Sä pyyhit kirjoista pölyjä ja toisekseen sä pyyhit kylmäkaapissa olevien limppareiden huurteita. Niin. Elämä on välillä tylsää. Ja sit tekisikö sun mieli tosta noita koktaileja? Pittu. Me voitais tehdä vaikka hot rommikola. Ja siis se hot tulee jo ihan siitä, että tuo rommi on kiahunut joku 3 viikkoa. Mä en jaksais mitenkään ryppää taas. Tää ei voi jatkuu näin. Toi biljardipöytäkin on hyvä. Siis se... se on vähän niinku minigolfi ja biljardipöydä sekoitus. Se on minigolfi ja biljardipöydä. Se on minibiljardi. Minis. Tuot sä pelaa minis on... munkaan. Bol. Minigolf. Minigolf? Miksi se voi olla vaan minis? Meillä on piknikki täällä sillan alla. Ja vähän viileämpää. Mä tausin, että tässä on ihan hyvä selfie-valo tässä sillan alla.
Tässä otettu tällaisia hassuhauskoja kuvia. Siistii. Meidän ranta vähän niin kuin loppuu tähän. Ja sitten tässä alkaa tuommoista kasvusta ja tässä on pieni muuri. Niin kuin näette, täällä ei nyt ihan hirveästi ole roskia, että vähän tuommoisia pikkukasoja, nekin on haravoitu. Mut tsiikatkaa tänne aidan toiselle puolelle. Mitä helvettiä? Kitinä on vielä ihan jees, mut mä oon vittoutunut koko ajan, koko tää pitu lomakes tässä sun vikinä. Voit sä tehdä peräs? Mä oikein tiedän, että mistä toi edes tuli toi ääni, mutta tota... Good morning. Mä en saa laittaa ketsuppia munakkaan sen. Joo, et saa. Mä päätin sen just, koska se on sairasta. Tyylillä tullaan, tyylillä mennään. Tää oli oikeesti ihan siisti hotelli. Nyt mennään seuraavaan tsiikaan, millainen se on. Ja se on Siargaon puolella. Katsotaan mitä näyttää, kun päästään perille. It's crazy when the thing you love the most is the detriment. Let that sink in. You can think again when the hand you wanna hold is a weapon and you're nothing but skin. Oh, cause I keep digging myself down deeper. Won't stop till I get where you are. I keep running, I keep running. Mennään tonne banaanimetsään. Selvittiin tähän Siargaon hotellille. Hypättiin tosta taksista tulossa. Mä en löydä nyt mun GoProt, mutta mä toivon, että se on jossain tässä repussa. Todennäköisesti on. Mut tsiikatkaa, minkä näköistä tää on. Kyllä me ollaan menossa tälle päätyyn. No aina päätyy viikonloppuisinkin. Joo. Kämpin näköinen mesta. No ei kyllä ei. No, ei ehkä riitä. Ditches, rappers, ditches. Radio talking on Twitter, little boy, I can't tell the difference. Purple herb in my swisher, yellow, I just my witness. Pull up bitches so vicious, that's seven digits the mission. Listen, 60 FPS, these other rappers moving slow-mo. I was broke as shit, now I'm tripping in some polo. I don't pay for promo, I stay on a low-low. I'm the kid who run the game, calling me a moto. Bitch, I'm heaven sent, this is just my genesis. Marble floor, my residence, pocket full of presidents. My money so big that I cannot fold this shit. Talking all that shit on Twitter, little bitch kindly hold my dick. Yeah, I'm getting to the bed, why me double part the whip? My little shorty break it down, roll it up and spar the shit. You gon' respect me as a lyricist. Hello. I ain't just a haircut, I ain't just a face tat. I'm sending shots at A1. Keep all that designer, I rock polo and top. Keep running up my marrow. Sloppy is now you trash ass SoundCloud rappers. Tässä on meidän lobby. Tää on aika älyttömän siistin näköinen. Onks toi gymi? On. Mitä? Tää varmaan alkaa meidän veivi. Alkaispa. Mut siis me itse hukkasta GoPro, kun me tultiin tosta tää tohon taksi ja sit me ei saatu taksikuskiin kiinni ja mä olin tosi säikähtänyt. Sen siinä loppuun, koska ei haluttu nähdä tuuli tästä. Tää on sellanen viidakki. Okei, joo, hei mitä. Hävitin GoPro, nyt se löytyy ihan hirveä stressi. Mennään. Like a clown, how I pull up to your city and I shut this shit down. I'm getting paper, I just copped a Mercedes. I catch you later, step up out of scraper, balling like a Laker in some purple bases. Ooh, I think I'm feeling myself. Shawty, that's that pineapple that replenish my health. Bitches lit, find me with my clicks. Entä tää niinku tässä tavallaan nyt näyttää? I hate flexing, but I can't help it. Drop top down on the top, but I can't help it. Kirkkonomme uimahallin muovimaatta.
What's up? Me ollaan joku pitu tuk-tukin. Ollaan sitten kotolla. Mennään. Me ollaan siis pikku. Siis me käytiin äsken syömässä ravintolassa. Ja nää ravintolan työntekijät oli silleen, hei. Hello. YouTube. Meillä on tuk-tuk kyyti. Seuraavaan menomestaan. Tää on mahtavaa. Kulkukoirat on mun heikkous. Kulkukoirat on munkin heikkouksia. Me hakataan tää on 690. Mä hakataan 690. 7-1 ja tulee lippa, pistä flexiin tuohon. Flexiin 690 ja tuommoista. Se on lepakoita. Toi ei ole kyllä lepakko vaan. Kuunnelkaas tää. Ei, masa. Kuunnelkaas tää nyt. Vittu, tässä videossa ei näy mitään, mutta kuunnelkaas tää. Okay. Mulla on aloe vera kasvia tällä hetkellä mun kädessä niin vitun paljon, että te ees ymmärrä. Se on vittu aloe vera, vaikka tulis vittu hyökualta, ei mitään. Okei, nyt hotellille ja goisiin. Mitäs nyt nukkumaan? Ei ku kaljaa. Ei ku nukkumaan. Okei, ja nukkumaan. Eitä. Mikä tää tulee? Bachelors! Welcome to the Minecraft! Siellä on puu. Ai vittu mua. Siinä on puska. Ei, vittu sä et katso niitä. Toi, mennään nyt vittu. Juokse mua! Kati mua! Se on mun lompakko. Mä pääsin ylös täältä vittu. Tuu tänne, siellä on mun lompakko. Se on muuten mun veitsi lompakko, mikä tää on. Levi sitten tohon ja tommosta. Leppoisen! Osta maajakortti. Juu. Katellaan. Leppoisen. Mä oon se meitsi ajokortti. Mikä on sun pärleetyn poja? Hyvän näköistä. Burjuu ja kroksi on tommosta ja toi on liian syvällä, ei vittu pysty mitenkään. No tota, jos me otetaan nyt vähän easy, avainee. Ei vittu, oli jo vaikea vittu. Orapenikka. Eli sun vaatteeni, se on sänky on valmis. Kato tää ku tähän. Menes backkäri. Ei ku älä vedä muuten backkäri, tää on paska. Mä vedän tohon backkäri. Mä lopetan videon 3-2-1. Äänytä nyt. Ei. Ja vitun paska juttu. Kimo maidei. Nähdään moi. Pää on sun kattoo. Eilen ihan hirveä jurri. No, mun silmät ei oikein resonoi. Mä en oikein näe, mitä tossa aamupuolella. Siis tsiikaa. Jää tätä joku salamiklappi. Voiko tää niinku ottaa tätä? Ja sä varmaan et ota siitä kokonaisiin. Siis... Yipi. Tähän on ihan sairaan näköinen aamupala. Ota pekoniin.
tossa bacon. Mä otan varmaan vegetables. Bacon. No, siinä älä ota kaikkia sit jätä muillekin pöydä. Sharing is caring. Mut se, että on niinku sushi ja... Ei saatana. Eilen lähettiin reppi isoa märkää ja... Vahingossa. Äijä veti vähän kyllä pidemmän tikun kautta. Se ukko rupes, se haastoi siitä sangria juoksi. Sä haastoit sen. Meillä oli maailman yksinkertaisin... Vittu, mä oon juuri... Meillä oli maailman yksinkertaisin kivipaperisakset juomapeli. Niin, häviä siis... kivipaperin sakset. Ota yksi. Juo yksi edellisessä lasista tyyjä. Joo. Ja. No, se hävisi aika, se hävis aika kunnon. Mut sä joit aina samalla kuin se, vaikka sä voit. Niin. Joo, oli hyvä. Mikä järki tossa oli? Mä join aina, kun se joi. Eikö se oli vaan semmonen nöyryttävä? Niin, oliks se vähän... Niin se oli muuten vähän semmonen, tiiäksä niinku, että... No niin, poikanen. Niin. Jep. Mut tota... Nyt käytiin aamupalalla. Tää on ihan jäätävän hieno paikka, missä me tällä hetkellä ollaan. Tää on jäätävän kuuma. Joo. Sitä täällä on kans. Täällä on varmaan joku 32-33 ehkä. Mulla oli aloe vera eilen käsissä niin paljon, että et oikeesti ymmärrä. Joo. Sit samoin mä hyppäsin elämäni hienoa ja mä pääkin tohon meidän uimaltaan. Se oli kyllä ihan siisti. Meillä on täällä tämmönen ulkosuihku. Mennäks backeri? Ei kyllä vittu tässä höyryssä. Salee, mä oon kyllä varmaan. Ei vittu, että sä kukaan. No niin, siitä 690 käteen ja menoks. Pikku treenikeissi. No ja olkapää siltä. Se oli siinä. Mä sain vielä nukkuu hetkeksi, niin mä ajattelin, että mä lähden vetää tonne tota pikku snorkkelikeissin. Sitä on ihan jäätävän magee mestä, tässä ei ole mitään järkeä. Tsiikatkaa. Näette, täällä on ihan jäätävän kuuma. Kello on ehkä 11 aamulla. Ja tuota, täällä on 32-33 astetta. Tosi hiostava ilma. Aurinko paistaa. Ihan vaan tommosia hattarapilviä. Mulla on niinku naama ihan hiessä. Ja... Tää on jotenkin siis... Tää on omalla tavallaan niin hito jees. Että tuota, en siis valita. Pakko laittaa paita päälle, kun mä oon niin pahlannut muuten sit, kun mä tuun tuot. Täällä on ihan... Suoraan paistaa aurinko. Tääkin tämmöstä levää kokonaan, niinku koko tää matka tonne horisonttiin asti, mistä näette, että ehkä vähän osuun noja alat tohon rantaan, niin en mä sinne asti jaksa ihan dallaa. Niin, niin, niin. Tätäkää elämästä.
Näytä meille namaste. Tää on pikkusen eri asia kuin nuora. Tässä lähtee tää just lähtee heiluu tolleen. Mä tajun, että miten sä pystyt niinku pitää sen. Is she trying to eat my bracelet? Oh. Because you take care of him, it's like a baby. Yeah. Yritäsit käsikorosta, saatana. If I already know. The training him have to be good boy. But some of the monkeys are so wild. What's up? Jengi vetää lungia. Saavuttiin uuteen hotlaan ja tääkin on ihan sikasiistin näköinen. Nyt meillä on semmonen, että meillä on kaksi eri sänkyä. Tää on pari sänky ja tää on niinku yhden hengen sänky. Ja se on KPS, kumpi saa nukkua tässä. Fuck, mua pelottaa. Onks tää on niinku jo niin iso, että tää on melkein kolmesta pojasta. Tää on yhdestä. Okei. Ei. Mennään. No niin, okei. Ykkö, go. Ei vi***nu, ei vasta mahu tähän. Oi saa. Mä hävisin just elämäni tärkeimmä kohdassa, mutta katso uimaan tossa. Voitko näyttää, miten se ladataan vinkkiin? Jätetään tosta molemmin käsi kiinni ja sitten painetaan tuohon kokkia päähän, mitkä käveli tosta. Voitko vetää meille tremorin tohon? Tremorin? No. Okei. Okay. Noni. Joo. Okei. Kuunnellaan. Tremori. Noniin. Ei haittaa, kun katkee. Tulee ihan just. Kannattaa. Miten tää nyt eros? Mä oisin voinut tehdä vaan tänään. Tähän ei oo mikään ääni edistetty huone, vittu. Tää ei oo ketään muu. Niin ei ookaan, vittu. Ai vittu, mitä? Laitetaan vertailuksi mun iPhone tohon viereen.
Se on ton kokoinen, mutta sen sarvet jatkuu niinku tonne asti. Tänään on vähän tämmönen tuulisempi sää, niin mennään surffaa. Vähän isompia aaltojakin tuolla mestoilla sitten. Otettiin Masankaa tosta pikku paikallinen surffiope ja lähdetään vetelemaan tonne merelle, niin pari tuntia. Katsotaan miten siellä menee. Semmi raskasta, mutta ihan hito jää. Siinä pääsee aika hyvin kanssa. Siis mä olin aivan siis niinku... Joo, siis kuivaava pyykinpesukone. Siis se... Pesu että kuivaa. Kuivaavasta. Linko, pesulinko. Tää ei kyllä kieltämättä ole ihan se kubbosempi snorklausmesta. Ei tuolla, ei oo mitään. Mut siis maisemat on ainakin kohdalla jos jotain. Tänään vähän pilvisempi sää, mut. Jätkä tilattiin tos nuudelisetin, niin... Unohti keittää se. Lähdettiin just hotelliin ja meidän pitää nyt odottaa, että toi meidän huone on valmis, niin me päästään joskus tossa tunnin päästä ehkä tsekkaa itsemme sinne ineen. Ranta näyttää ihan hirveältä, kun on laskuvesi. Mutta voi olla, että se näyttää siistiä, mutta sit kun on nousuvesi. Nyt me ollaan tämmöisissä riippumatoissa makoilee ja odottelee sen aikaa. Minibar also, and this will be your safety deposit. Onks tää skämmi? Semmoista. Kokeilenko? Ihan miten vaan. Anna mennä. Onks mun se matkavakuutus voimassa? Ok. Veikkaat, no joo. Onnistuuko? Ei. Joo. Sä oot kyllä yks saatanan apina.
heräsin tosi ihan parikymmentä minuuttia sitten ja tulin tähän altaalle, niin ottaa hetkeksi ehkä tunniksi aurinkoa ja katsellaan sitten mihin mennään. Tänään näyttäisi olevan aika hyvä sää. Kuuma. Where you was and we was getting high, yeah, yeah. Looking like Renji, hit you with that bonk, yeah. Champagne supernova every night, yeah. Powder on my sneaker, just sunlight, little bitch, I'm flexing. To the coupe, I'm pulling up like skirt. Red paint, white leather, toe the Roki vert. Sleep on me, I swear they all the first. Feel like us, I'm about to go berserk. Spur the way, yeah. We don't want no switches. Hit them all, yeah. Drippin' the Red Simmons, yeah. It's game time, boy, this ain't no scrimmage. I cut you off, yeah. Like Ronnie Kenshin, I come round, your girl might go missing. She left with me, yeah. The boy, I'm everything you isn't. What's your name? Yeah. I forget your name, yeah. I forget your name, yeah. Why you trippin'? The boy gets so late, but start pretending that they me. Mitä mun päälle? Tuo saattaa oikeesti suoraan mua naamaa. Ai vittu, toi näytti pahalta. Mä nään uusia. Kivan näkönen pommi. Nyt on kuuma. Nyt on semmonen sopiva, semmonen semilämmin. Meillä on nämä suomalaiset frendit täällä. Nike Mimmi Vanessa, joka on paikallinen tai oikeastaan Sebusta lähtöisin. Sitten Thomas, Nike Broidi ja sitten Vanessan sisko, joka on myös paikallinen. Niillä on kämppä, ne asuu täällä. Thomas asuu Suomessa vielä toistaiseksi, mutta se on ollut myös pitemmän aikaa käymässä täällä. Mä pääsin nyt käymään niitten suihkussa. Siis kattokaa tätä. Tää on tämmönen niinku bambusuihku, mutta tää lattia täällä. Tää on tämmöstä niinku, tää on ihan super smooth, tää on tämmöstä niinku kiveä. Ja siis täällä on kyllä niinku ihan viemäröinnit ja kaikki, mut niinku ne on vaan tehnyt tästä silleen paikallisen näköisen suihkun ja mestan ihan översiistiin. Mä otan nopea pikku suihku, sit me lähdetään pelaamaan tuohon paikalliseen mestaan pikkusen bilist vielä ja nauttii illasta. Ei mee! Ei mee nyt! Tiedätkö, tää meininki tän jälkeen, kun me ollaan tutustuttu näihin pariin suomalaiseen, tavallaan paikalliseen suomalaiseen, jotka tietää, mikä tää meininki täällä on. Ne on tuonut meitä mestoille, ne on näyttänyt, että missä ne chillailee joka päivä. Tää on niitten elämää. Niin kattokaa tää. Me ollaan paikallisessa bilismestassa kautta urheilupubissa, minkä nimi on Barrel. Ja siis täällä on niinku jengi pelaa bilis. Eihän tää nyt varmasti suomalaisille näytä mitenkään kauhean kummoselta. Mut tää meininki, chilli fiilis, mikä kaikilla on, tää on jotenkin vaan semmoista, mitä meillä ei vaan oo missään Suomessa, edes kesäsin. Tää on vaan ihan käsittämättömän siistiä. Kaikilla on vaan hyvä meininki ja kaikki nauttii vaan olosta. Siinä on Nike on ollut meidän tavallaan paikallinen turistiopas. Tutustuttiin Nike ihan vahingossa ja jäbä asuu täällä. Jos haluatte tulla tänne, aina tervetullut. Ottakaa koodi Maxi, kun me katsotaan vastaan. Todella tervetuloa. Niin kuin Nike tossa sanoi, niin tää jotenkin meininki silleen, jengi fiilaa, mennään johonkin Balille tänä päivänä. Kaikki näkee jostain kuvista. Jengi näkee kuvista niinku Baliin ja on silleen pakko päästä Balille, siellä on sinistä vettä ja jee, hyvä meininki, mut kyllä täytyy sanoa, että Siargao
on antanut meille paljon enemmän. Kaikki tää porukka täällä on vaan niin ystävällistä ja silleen, että sä tunnet olos vaan niinku comfortable. Tai silleen niinku, vittu miten vitussa se nyt sanotaan, mut silleen, tiiätsä, kotosaks, tiiätsä. Sä oot baaris ilman paitaa hengailet, koska täällä on vitun kuuma ja jengillä on vaan hyvä meini. Joten iso suositus. Ei tehdä tästä liian isoa turistidysää, mut te oikeesti true matkaajat, niin, ja jotka on kiinnostuneet surffaamisesta, niin ehdottomasti tulkaa käymään. Olemmin. No, tässä tulee. Tais aika siisti. Ei hyvä. Hyvän näköinen, kun näin mun pillo. Kyllä ihan hyvän näköinen. Ja tota... Joo, omena siideri. Pikku sidukka. Kumpi on kasvi ja kumpi on masa? Ei oikein erota. Mä oon vihannes. Porkkana. Porkkis. Me tultiin nyt tänne tota saaren toiseen päähän, tänne ihan pohjoiseen. Täällä on tämmöset musiikkifestarit. Kelakka. Joo, me luultiin, että festarikesä loppuu, mutta se vaan jatkuu. Mä venaan, mun on pakko näyttää. Kattokaa tää, mä näytän teille VIP-entrensen. Äijä haki pikku bisset tuolta. Yhdelle. Otetaan yksi tuolta. Otetaan yksi. Jokainen teistä, joka harkitsee matkustamista johonkin maahan, mistä te muka tiedätte jotain, niin koittakaa silti valita sieltä paikkaa, mistä te ette oikeesti tiedä mitään. Kattokaa tähän, kattokaa ympärille. Eka rundia osui vähän silmä johonkin, varmaan tohon stikkiin tossa, mutta ei voi mitään.
tultiin tuolta tota wakeboardaamasta ja meitsillä on se kapula tosiaan tuohon silmäkulmanen vähän tommonen, että melkein turpoa. Ja äijä meni ihan sairas backkäri siinä lopuksi. Nyt me huomattiin, että täällä hotellilla, täällä pyörii niinku tavallaan tuollaisella valkokankaan leffoja tuolla. Ihan sikamakea. Ei sitä ihan sama kuin siinä Headberissä. Ei vitussa. Siinä on se... Siinä sanoo... Mutta mä alkan silleen... Tuku, tuku. Ei vitussa. Mulla on nyt ihan vitu omat visiot täällä näin takkahuoneessa. 2 viikkoa takana ja vittu. Montas tässä? 4 vai 5 edessä? Mulle ei vittuilla. Vittuileksä? Ehkä mä vähän vittuilen. Hei, mulle ei vittuilla yhtään. Kyllä sulle voi vähän vittuilla. Mulle ei vittuilla vähäkään. 0 toleranssi. Aina voi vähän vittuilla. Mulle ei vittuilla, ei yhtään. No vittu, aina voi vähän vittuilla. Ei vähäkään! Vittu, mä lähden vittuun täällä. Vaihdettiin just hotellihuonetta, mutta me pysyttiin samassa hotellissa tällä kertaa, koska tää oli oikeesti ihan kiva hotelli. Tää näyttää nyt oikeastaan aika melkein ihan samalta kuin edellinen, mut nyt meillä on vaan merinäköala. Ja niinku Masa sanoi, että tässä ei ihan hirveesti nää merta, mutta kai se täyttyy sit kun tulee nousuvesi. Nyt on erittäin paha tota krapula. Ilta vähän venähti. Tää oli tota meidän vikailta täällä Siargaos. Tai siis niin olihan se. Lennetään tänään Cebuun ja sit ollaan Sielyksyä ja sit lennetään Balille. Niin. Päätettiin mennä noite suomalaisten kanssa vähän viettää iltaa dinnerille ja muuta. Otettiin sitten vähän rommikolaa enemmän kuin laki sallii. Mä oon käynyt pöntöllä pari kertaa oksentelee. Äsken mä vaan istuin tässä ja sanoin, että nyt on kyllä vieläkin ihan jäätävän huono, ettei mitään jiitä. Niin Masa rupesi luettelemaan ehkä 3 eri juomaa, mitä mä olin juonut eilen. Mä olin sieltä, että ei älä lopeta, lopeta. Mietipä vielä siihen päälle toi kaljamerkki. Sitten mä sanoin vaan, että en lopeta, että nyt tulee vittu ihan just oksennus. Sittenhän se tulikin. Jotenkin hauskaa sille vaan, että sanoi jonkun sanan. Ja mä oksensin sen takia, kun mä rupesin ajattelemaan sitä. Mulle ei vittuilla. Mulle ei vittu. Aina voi vähän vittuilla. Ei vittu pysty. Ihan hirveä krappe. Mä oon ihan sekaisin. Mä ripuloin vettä. Sitten mä menen oksentamaan sen samaa pönttöä. Ja... taas sit mä kuolen. Voitte kuvitella tää kaikki skeidat, tiiätsä, mä oon käynyt oksentaa kuin 4 kertaa, maha muutenkin ihan sekäsin ja... niin tämmöses pienes helteessä vielä. Ansaittu! Täällä ollaan. Okei, eli kerros meille, tai no ei sun tarvi kertoa, mutta... Mä pyyttäisin just tää huppari. Mikko laattu? Mä oon ihan hirveä oma. Mikko laattu? Mä oon ihan märkä. Mä oon hiestä märkää, mulla on kylmiä kuumia aaltoja. Tää on vittu kuva ja sintiä, se ei tää ole kivaa. No ei, tää mennään jo Cebussa. Tota, Miku painoi eka tohon liikenneruuhkas kadulle ja... siellä autotietä ja... Nyt sillä on toi huppari täynnä. Tää on vähän hyvä nyt, en mä halua avaa, kun ne tulee musiliin.
Paras kohta oli, kun yritin ottaa oksennut pussiin. Se pitää repästä auki. Ja vittu, mä repäskin sen sit ihan kunnolla auki. Lähti koko paska pussi auki. Viikonloppu märkää, tänään on torstaina. Joo, mennään huomenna radalle. Taivaallisen rauhan auki on mellakoihin ja telottaa siitä syystä. Sano tuonne molopäälle, että se hyppää ensimmäiseen Pekingin koneeseen ja sanoo niille kiinalaisille, että me täällä Suomessa perunaa ja että he siellä Kiinassa syövät riisiä. Me ollaan nyt 4 tuntia vai 4.5 tuntia odotettu täällä. Älä kuvaa mua, ja vittu. Venattu täällä Manilan kentältä tätä vaihtolentoa ja nyt me päästään tohon koneeseen. Mä olisin just et sanoa, että hei, älä vittu kuvaa mua, älä siis kuvannu mua. Mut hei. Mä tippuja just. Jaa, tommoista. Tää on nyt tuota meidän tän päivän tämmösen daytripin vikamesta. Mikäs tän nimi oli, joku Crystal Beach ehkä tietysti? Joo, en mä tiedä, mutta tän nimi taisi olla, että tää oli helvetin hyvä, että tää on viimeinen paikkaranta.